Tervetuloa Top Chef Master-hahmo-kilpailuun, jossa sketsihahmomme ottavat mittaa toisistaan ruoanlaiton ihmeellisessä maailmassa. Toivotetaan tervetulleeksi ensimmäinen kokkimme, Rontkoteus Hittavainen. Terve! Terve! No niin, Rontkoteus, sä oot meidän ensimmäinen kokki. Kerro vähän, mitä sulla on tossa astiassa. Minulla on tässä erilaista ihan metästä kerättyä sammalta. Ne on pakurikiepää, se on suppilovahveroa. Näistä tehdään semmonen atavistinen luolamies-salaatti eikä maksa mitään. Kuulostaa oikein hyvältä. Aloitetaan ihan hetken päästä. Kutsutaan lavalle myös toinen kokkailija, nimittäin Svetlana Rönkkö. Toverit, herkkusut! Täältä tullaan, kyllä! Tervetuloa, Svetlana. Kiitos. Kerros, mitä sä aiot meille valmistaa tänään? No ensin mä mietin, että mä teen ihan perinteisen Karjalan paistin, mutta tässä poliittisessa tilanteessa se olisi ehkä ollut vähän kiusallista, en tiedä. Niin mä päädyin tekemään ihan sitten perinteisen Karjala takaisin piirakan. Okei. Kyllä. Kuulostaa ehkä vähän suurelta haasteelta yhdelle ihmiselle. Tässä on vaan kuitenkin muutama minuutti aikaa. Minä olen Venäjän ja Suomen ystävyyden symboli. Minä hoidan Karjala takaisin piirakan, kyllä. Selvä homma. Toivotetaan vielä tervetulleeksi meidän tuomarimme, hyvä yleisö, Sara LaFondue. Upeaa. Tervetuloa. Moi, moi. Mahtavaa, että saatiin sut tänne. Kerro vähän, Sara, minkälaisia odotuksia sulla on tästä illasta? Tosi makeeta, tosi makeeta. Kiva. No hei, meppä sitten vaikka tuonne tuomarin tuolille istumaan ja laitetaan kokkailut käyntiin. Teillä on molemmilla nyt 3 minuuttia aikaa ja aika alkaa nyt. No niin, Rontkoteus, mikäs on nyt ensimmäinen työvaihe Niin, tässä? kun nyt minä kerron, mikä on ensimmäinen työvaihe. Nimittäin evoluutiossa historiallisesti ihminen on ollut aina metsästäjä, keräilijä. Niin sen takia keräily pitää olla ensin. No niin, mutta siinähän on näppärästi kerätty sulle kaikki aineet siihen. Ieneti! Nyt ne on tuolla ne kaikki aineet! Minä lähden keräilemään! No selvä, okei, hyvä. Katsotaanpa sitten sillä aikaa, tuosta vähän. mitä täällä toisella puolella tapahtuu. Ai sä käytät tommosia oikein kumihanskoja. Kyllä minusta on hyvä suojautua. En tiedä, Heikki Karivits, ajeletko sinä, sanotaan, pelkillä vanteilla? En tiedä. Niin, no mä tietysti tykkään ruokaa laittaessa ja tunteen. No, mutta Ehkä vähän tuhmaa, Heikki mennään Karivits. eteenpäin. Miltäs tää meno vaikuttaa, Sara, tällä hetkellä sun mielestä? No, tosi makeeta, ihan kuin Kaliforniassa. Joo. Oikein kiva. No niin, täällä on Rontkoteoksella näköjään keräilyerät hoidettu. Minä on osittain keräily. Nyt seuraava työvaihe on se, ihminen tarvitsee proteiinia. Täytyy lähteä metsästämään. Täällä TV-studiossa ei varmaan riistaa sillä lailla. Ieneti, teillä TV-studiossa on riistaa. Minä on nimittäin avannut minkin metsästyskauen. Minä löysin 3 minkkiä tuolta häkissä. Minä vappautin ne tänne. Ne juoksee jossain täällä, ne on verenhimoisia pikkupentteleitä. Minä aion niitä mennä jahtaamaan. Millä sä meinaat nyt ne minkit sitten mennä? Minä ekaan mietin, että niitä voisi vaikka ansalla yrittää, mutta se on slow food ja mulla on kiire. Sen takia tämä on ihan tämä perinteinen Pohjois-Karjalan aboriginaalien metsästysväline. Bumeranki. Ja, selvä. Nähdään. No. Ne on varmaan ne kissin fretit, jotka saa nyt tonne. No ne on ne haisevat fretit. Minulla olisi ollut pienikaliberinen käsiase tuolta. Ei mitään salattavaa, kyllä. Kyllä. Svetlana, viime jaksossa sä annoit mulle tämmöisen venäläisen suolakurkun, joka oli tosi iso, ja mä itse asiassa huomasin, että sehän oli kesäkurpitsa. No mä jouduin vähän improvisoimaan, kun oli pyhäinpäivä, kaupat oli kiinni. Neuvostoaikana piti myös improvisoida. Minä opin, että paashasta ei saa konvehtia tekemälläkään. Kyllä. Näin sais! Oi. Rontkoteus, säästä nahkat, minä teen niistä itselleni karvahatun. Se on nyt selkeästi noitten frettien kanssa. Oi. Nyt on napannut kyllä kivitsin. Tiedätkö muuten hyvä resepti, lampaan kivitsit. Kyllä, ja erilaiset täytetyt nyytit. Okei. Kyllä. Oikein hyvältä kuulostaa. Sara, nyt tässä on aikamoinen hässäkkä menossa. Ja minkälaiset mahdollisuudet esimerkiksi Rontkoteoksella on saada tämä annos valmiiksi? Tosi makeet, tosi makeet. Okei, toivotaan niin, sillä nyt on loppulaskennan aika. 5, 4, 3,
2, 1. Aika! Kädet ylös! Minulla ei ole mitään salattavaa. No nyt on kyllä aika suuri piirakka sulla siinä. No meillä Venäjällä kaikki on suurta ja mahtavaa, kyllä. Minulle ei löytynyt tämä leipurin myssy, niin siinä voi olla vähän karvaongelmaa, en tiedä. Mutta se ei haittaa, kun pisteeksi in päälle me laitamme siihen syötävän kuvan, minun kuvani. Okay. Näin! Se pitäisi laittaa uuniin. Kyllä se laitetaan vielä uuniin, kyllä. No mites sitten ton kuvan kanssa käy? Ei sen käy kuinkaan. Ryssä on ryssä, vaikka uunissa paistaisi, kyllä. Upeaa. Katsotaanpa sitten Ronkkoteoksen tiskille. Mikäs tää nyt Ronkkoteos sun omasta mielestä meni tää? No minun on pakko sanoa, että tämä ei mennyt niinku Strömsössä. Sullahan on nyt noin samat kuiva-aineet kuin alussa, mutta tossa kipossa. Niin, mutta ne on käynyt lattian kautta. Nyt ne on nimittäin immuunijärjestelmää aktivoivaa superfoodia. Joo, mutta siitä pääruoan materiaalista ei näy kyllä niinku jälkeekään. Kyllä näkyy jälki, mulla on elinikäiset arvet, kato, siinä on pääraaka-aineesta jälkiä. Miten Sara, nyt tässä pitäisi päättää, että kummalla oli parempi? Vastaus, ihan kuin losissa selänteillä. Joo. Nyt pitäisi päättää, että kumpi oli parempi näistä kokeista. No jos näiden kahden väliltä pitää päättää, niin kyllä mä tykkään ehkä enemmän tosta Svetlana isosta piirakasta. Oi, hän on herkkusuu, kyllä. Kiitos, upeaa. Kiitoksia tuomarimme Sara Lafondue ja paljon kiitoksia meille.